Mistä sulle tuli idea tähän satiininpunaiseen väriin? Ja toisena kysymyksenä, päätit jättää nämä kromilistat. Yleensä kaikki poistaa ne. Miksi sä halusit jättää ne tämän väriseksi? Satiinipunainen on siitä, että jotain vaihtelua vähän se. Teippasinhan mä Porschen eka mustavalkoiseksi ja sitten toisen Porschen keltaiseksi. Niin satiinipunainen. Oli tämän seuraava steppi. Ja kromi on kai nyt SS pitää olla kromi. Tää on niinku tämän bossiauto, niin kromi lisää vähän sellaista vivaa. Me ehdotettiin, että suojattaisiin ainakin auton keula PPF:llä. Sä haluaisit kieltäytyä siitä. Oliko tähän joku tietty syy? Niin kuin mä äsken sanoinkin, että on teipattu muutama auto jo tässä viimeistä muutaman vuoden sisään, niin sehän on se, että autot vaihtuu kuin sukat. Tässä on ollut 8 tai 9 autoa viimeiseen 2 vuoteen. Jos on kysyä, kuinka monta autoa sulla on ja miten usein sä vaihdat niitä? Nyt on just tää yksi auto. Olisi vaihtanut keskimäärin ehkä 3-4 kuukauden välein. Eli sä vaihdat autoa tarpeeksi usein ja yleensä haluat teipata sen tyylikkääksi. Tiedät kyllä varmasti kenen puoleen kääntyä, kun haluat teipattavaksi auton. Ehdottomasti nyt on tullut hyvää tulosta, mitä mä oon tässä katsellut, että ei näy mitään kuplia tai mitään huonoa jälkeä, mitä on ehkä muista paikoista vähän tullut. Jos sulla on lopuksi jotain sanottavaa meidän firmasta, sana on vapaa. Ootte ottanut tänne vastaan vähän niin kuin mä oon teidän tuttu ollut pitkään, että se on varmaan sellainen. Jos sä oot nähnyt toisen tämmöisen S63 AMG:n tässä vuosissa, mä tarjoan sulle ilmaisen tummennuksen.